Terveisiä GTK Mintekistä, Outokummusta. Ollaan täällä GTK:n laboratorio- ja koetehdaskokonaisuutta ihastelemassa. Meillä on täällä tarkoitus kehittää niitä ratkaisuja, millä akkumineraaleja esimerkiksi pystytään tuottamaan sähköisen liikenteen ja energiamurroksen tarpeisiin ja millä kiertotaloutta edistetään sillä tavalla, että erilaisista jo kertaalleen käsitellyistä materiaalista talteen nuo hyötyaineet. Ja tässä on uusia vaahdotuskennoja, mitä on Pohjois-Karjalan liiton rahoituksen tuella investoitu tänne. Kerropa Jouko Nieminen, kun tiedät paremmin, että mitä näillä vaahdotuskennoilla voidaan tehdä ja miten tämä tämmöinen viimeisen päälle viritelty laite, niin mitä uutta sillä saadaan aina? Kyllä vaan, näitä tuli noin 20 kappaletta tänne Mintekiin ja näillä uusilla laitteilla niin meillä on mahdollisuus saada huomattavasti enemmän digitaalista tietoa näistä ja sitten samalla myös online massatasapainolaskelmiin saadaan tietoa ja sitten tietysti kun tällä saadaan digitaalista tietoa, niin me voidaan tällä lähteä kehittämään sitten meidän digitaalista kaksosta tästä koetehtaasta. No mikä siinä on sitten niin kuin vaikka käytännön hyöty sille asiakkaalle, että miten se pystyy omaa toimintaansa kehittämään, jos se saa meiltä tämmöistä palvelua ja tukea näihin koeajoihin? Tavoitteena tässä on tietysti se, että me voidaan toimittaa asiakkaalle kokonaisuus, ratkaisu, prosessi, joka on ympäristöystävällinen, energiatehokas ja sitten sitä kautta mahdollistaa asiakkaan oman tuotteensa malmin tai jonkun vastaavan niin mahdollisimman tehokkaan käytön. Eli jos vaikkapa jollain kaivosyhtiöllä on tarkoitus päästä sellaiseen tilanteeseen, että ei jätteitä, suljettu vesikierto, niin kannattaako kääntyä meidän puolelle? No ehdottomasti. No niin. Eli tervetuloa GTK Mintekiin ja tekemään meille kokeita.